No niin, terve. Hyvää tiistai huomenta. Kello on jotain 6. Ruvettiin eilen siivoamaan tätä vanhaa kanaa ulkotarhaa. Muutama vuosi ollut nyt ilman kanoja, niin päässyt villiintymään. Horsmaa ja nokkosta ja kaikkea. Siivotaan nyt tää, jos sattuu vaikka niitä kanoja tulemaan. Ei nyt siivota vaan tässä pikkuhiljaa. Nyt pitää ruveta niitä puita tekemään. Pyyhkästä vähän tuota sahan ketjuu ekana ja sitten ottaa valaametti sinne rankakasan luokse ja siihen mätte tuohon takakuuppaan niitä. Hankkeet tuli vähän viilaista, niin vielä muutama kalika saahas ennen kuin pitää vaihtaa uusi ketju. Toista puolta. Lopussahan tää on, että ei tää enää pitkin loppuu piikit kesken. Siinähän se, joo, paljon tulikin tää nimiehdotuksia. Ihan hyviä. Tässä nyt on vielä muutama päivä aikaa miettiä. Miettiä, mitä sitä lähtöä ehdottamaan. Hyviä siellä olikin paljon. Kahataan, mitä vielä keksii vaihtoehtoja. Tää kasa käsittelyyn nyt. Mennäisin valaametin ottaa tähän. Saat mättää siihen takakuuppaan ja siirrettyy sitten tuonne vähän lähemmäksi kovemmalle maalle. Ja tässähän on vielä lunta varmaan metri ainakin. Käy vähän noita nyt tuosta sahailemaan. Nyt valitettavasti on niitä viiltosuojahousuja vielä, mutta ehkä nekin joskus saadaan jalka. Tää yrittää olla varova. Se nyt vähän joutuu miettimään mitä. Sehän se nyt olisi tärkeä, mutta. Kokeillaanhan toimiiko tää sahan. Tässä on vähän ollut ongelmia jo. Pari vuotta ja sitä on korjattukin monta kertaa. Joutuuko sahaa kaupoille vielä?
Näkyyhän tuo toimivan tänään. Tänään sahalla toimintapäivä. Siitähän ne katkeaa. Metsurin kypäräkki on jossain lainassa. Se on tuo sahani. 73 senttiä sahan runko ja laipan päähän mitta. Niin siihen lisää joku reilu 15 senttiä, niin saadaan 90, mitkä on meidän uuniin just sopivia. Niin tehdään nyt sen mittaisia. Jos ei niitä ikinä tule kukkaan ostamaan, niin polttaa itse sitten. Nää puut on tuosta, onko ne pari vuotta sitten hakattu tuosta peltojen ympäriltä, tässä on ne paksummat. Ohkaisemmat meni tuohon hakekassa. Eikä se mitta niin tarkka ole. Kohan nyt suurin piirtein se 90. Joo, pitää sahata tästä päästä lisää ja sit siirtyy vähän raktoriin, ei tarvi kantaa. Tuli siihen pikkunen lovi. On ne vielä osa jäässä, mutta pitää tästä päältä näitä ottaa. Ja eka kuupallinen. Olisikohan pikkusen huulitauon paikkoja jatkaa tässä.
siihen se sahan toimiminen. Tämmöstä tää on. En tiedä mitä tän kanssa pitäis tehdä. Tääkin on jo vanha saha. Tää monta kertaa yritetty korjata yksi ja toinenkin ja on vaihdettu kaikki kaasuttimen kalvot. Monet kerrat putsattu ja bensaletkut kaikki vaihdettu. Välillä toimii, saattaa toimia monta tankillista ja nyt vaijaa tankillinen. Se loppui siihen. Voittihan työ kuunnella miltä se kuulostaa. Ihan niin kuin ei saisi bensa. Tämmönen tää on. Tyhjäkäynnille kun laskoo, niin kohta sammuu ja... Välillä toimii pitkä aikaakin. Pitkä aikaa monta tankillista ei mitään. Sitten yhtäkkiä kun se alkaa, niin se on ihan kysymysmerkki, miten pitkään se jatkuu. Hyvä ne aikat tää homma.
hermolomalle joutuu tuon sahan kanssa. Ennen kuin pääsee edes aloittamaan. MS-230. On kyllä kumma homma, kun äsken temppuil taas jonkun aikaa tuossa ja sit ihan yhtäkkiä niin käy toimimaan. Ja sit toimii taas. No, on siinä nyt toinen kuupallinen. On se vajentunut kummasti. Oho. On nätti ilma. Siitä se jatkuu taas. Joskus. Ismail pistetty sahaa tuo tielle ja aijia valaametilla yli. Sitä on puljettu kyllä niin monta kertaa, että taitaa olla puljaamiskiintiö täynnä tuon kanssa, jos ei se nyt pellon. En tiedä. Sille kehto on hirmu kalliita remonttiakkaan tehdä, kun se on jo hetkinen. 9. On se yli 10 vuotta. On sahattu paljon. No, pitää nuokin paata pois. Joo, pitää lähteä nyt huilimaan ja tutkimaan niitä yrityspapereita vähäksi aikaa. On siinä nyt pari kuupallista. On märkeä vaan joka paikassa. Jää se nyt toimivaksi tuo saha. Taas nähdä minkä aikaa se toimii. 2 minuuttia vai tunne. Huilaamaan yrityspapereita tutkimisen kanssa suunnitelmia. Jatko myöhemmin. Palataan siihen. Ei kun morjesta.